siellä kaiken kaikkiaan paikalla. Ja tämähän on nyt sitten tulevaisuuskunta, niin kuin tällaisen kehittäjävalmennuksen, työpaikkaohjaajien, mentorien tällainen infotilaisuus. Ja tosiaan tuossa kutsun yhteydessä, kun laitettiin vähän karkealla tasolla tämmöistä agendaa, niin ajatus oli se, että tietenkin ensin käydään ihan pähkinänkuoressa lävitse tämän tulevaisuuden kehittäjävalmennuksen tavoitteet, toteutus ja kokonaisohjelma. Ihan lyhyesti katsotaan, missä pisteessä ollaan siinä itse valmennusohjelmassa tällä hetkellä. Käydään se hetken päästä niin kuin lävitse. Mutta tosiaan tämä tulevaisuuden kehittäjävalmennus, tässä on muutamia keskeisiä asioita, jotka on tärkeä tiedostaa. Tähän toteutetaan oppisopimuskoulutuksena ja siinä jokaiselle osallistujalle on nimetty myöskin tämmöinen mentor, työpaikkaohjaaja ja hieno homma, että te olette nyt lupautuneet olemaan sitten työpaikkaohjaajia, mentoreita nyt sitten teidän ohjattavallenne tai ohjattavillenne. Ja nyt oikeastaan toivonkin tavallaan, että käytettäisiin tuota chattia tässä heti kättelyssä. Sitä voitte kyllä tämän tilaisuuden yhteydessä muutenkin käyttää, mutta laittakaa chattiin vaikka ihan lyhyesti, että niin kuin mistä organisaatiosta olette ja kenenkä työpaikka tai kenen työpaikkaohjaaja te olette. Eli laittakaa chattiin, mistä organisaatiosta olette ja kenen tai keiden työpaikkaohjaaja olette, niin nähdään vähän läpileikkausta porukasta. Olkaa hyvä. Ja tosiaan me puhutaan vähän tämän oppisopimuskoulutuksen ympärillä olevista asioista, nimenomaan se, että mikä on työpaikkaohjaajan, mentorin rooli. Mä vähän myöskin avaan sitä niin kuin mentor-ideologiaa tässä myöskin, mitä se rooli parhaimmillaan tai ihannetilanteessa voisi olla. Ensinnäkin tietenkin niin kuin hatun nosto siitä, että olette lupautuneet olemaan mentoreita, työpaikkaohjaajia, ja nyt se, että jo tiedostatte olevanne työpaikkaohjaaja ja mentor, niin on jo tärkeää. Liian usein tämän tapaisissa koulutuksissa vasta siellä ihan viime metreillä työpaikkaohjaajat vähän ryhdistäytyy ja yhtäkkiä muistaakin, ai niin, mun pitikin olla sen Liisan tai Kallen työpaikkaohjaaja, mutta enpä olekaan muistanut tehdä juuri mitään tässä koulutuksen aikana. Mutta te olette nyt olleet ja olette, ja nyt voidaan vielä tehdä ihan ihmeitäkin siinä mentorin työpaikkaohjaajan roolissa. Osa teistä, ja varmasti suurin osa teistäkin, on myöskin samalla tämmöinen työelämäarvioija tässä tutkinnossa. Eli se kolmas liikkuva osa itse valmennuksen ja oppisopimuskoulutuksen lisäksi on tässä tämä tutkinto. Eli tässä suoritetaan ammatillisena tutkintona, ikään kuin näyttötutkintona, tämmöinen tuotekehitystyön erikoisammattitutkinto, joka nyt tässä tietenkin painottuu sinne kuntaorganisaation palveluiden ja toimintamallien kehittämiseen. Niin me puhutaan myöskin siitä vähän tänään, että mikä se työelämäarvioijan rooli on, ja annetaan vähän käytännön ohjeita, vinkkejä siihen työelämäarvioijan rooliin myöskin. Ja ylipäätänsä tämä roolin ymmärtäminen, että te olette samalla varmasti työpaikkaohjaaja, mentor, jolloin te olette kyselijöitä, kuuntelijoita ja keskustelijoita ja sisäisiä sparraajia tälle ohjattavallenne siinä, miten näitä opittuja asioita, ideoita, oivalluksia, kehittämisen tekoja saadaan vietyä käytäntöön. Mutta samanaikaisesti se teidän toinen rooli, ainakin suurimmalla osalla teistä se toinen rooli, tulee olemaan myöskin semmoinen työelämäarvioija tässä, että arvioitte sen Liisan tai Kallen osaamista, osaamisen kehittymistä suhteessa myöskin näihin tutkintotavoitteisiin, mitä tässä tuotekehitystyön tutkinnossa on. Niin niistä myöskin vähän tässä puhutaan tämän iltapäivän aikana. Osallistujathan ovat työstäneet ja työstämässä myöskin tällaista kehittämishanketta. Se on kehittämisen teko, kehittämishanke tai kehittämisprojekti. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Perusidea siinä kehittämishankkeessa on se, että tämän aikana kehitetään uusia tai kehittyneempiä palvelukokonaisuuksia tai toimintamalleja sinne oman vastuualueen toimintaan kaiken kaikkiaan. Ja me katsotaan vähän tilannekatsausta myöskin, että minkä tyyppisiä aiheita sieltä mahdollisesti on syntymässä kehittämishankkeiksi.
osalla saattaa olla useampiakin pienempiä kehittämisen tekoja tämän tutkinnon suorittamisessa, mutta osalla on sitten vähän yksi isompi, laajempi kehittämishanke, jota sitten kuljetetaan vähän pitkäjänteisemmällä kehittämispanoksella tässä matkan varrella niin kuin eteenpäin. Eli tämän tapaisia teemoja tässä nyt on tarkoitus käsitellä pähkinänkuoressa. Ja tosiaan olette hienosti laittaneet jo, että mistä organisaatiosta olette ja kenenkä työpaikkaohjaaja olette, mutta jos ette ole vielä laittaneet, niin laittakaa tuonne chattiin. Ja kaikki kysymykset, mieltä askarruttavat asiat on nyt enemmän kuin sallittuja tässä myöskin samalla, kun esitellään näitä juttuja ja chattia voitte myöskin hyödyntää, jos kautta kun tulee kysymyksiä tai kommentteja tai vinkkejä, mitä haluatte nostaa esille. Mutta nyt tosiaan mä ihan pähkinänkuoressa käyn lävitse tämän valmennuksen tavoitteet, toteutuksen, missä pisteessä tällä hetkellä ollaan, että päästään niin kuin tavallaan samalle kartalle niistä asioista. Hyvä juttu. Tulevaisuuden kunto ja kokonaisohjelma on niin kuin, joo, mä en menekään sen kokonaisohjelman ensin, vaan pikkasen otan tämmöisiä niin kuin aiheita tästä. Eli tietenkin tulevaisuuden kunta kehittäjävalmennuksesta on niin kuin kysymys, ja mä en käy näitä kaikkia dioja tässä missään nimessä lävitse, vaan ihan vaan ne keskeisimmät asiat nostan, että päästään samalle kartalle. Meidän avausinfo oli tuossa lokakuun alussa, missä pistettiin tämä homma osallistujien kanssa sitten käyntiin. Tässähän on lukuisista eri kunnista osallistujia nyt sitten tässä ryhmässä kaiken kaikkiaan. Mutta tämä valmennuksen tavoitteita on tosiaan muutosvalmiuksien edistäminen. Nythän meillä Verutumissa on käynnissä aika montakin tällaista tulevaisuuden kehittäjävalmennusta, ja niissä on tavallaan aika iso määrä kuntien ammattilaisia nyt tällä hetkellä mukana. Mistä se kertoo? Se kertoo siitä, että kunnat tietenkin ovat kovassa muutostilanteessa, ja kuntien tulee asemoida se oma roolinsa, oma palvelunsa, oma kehittämisensä sitten ehkä uudella tavalla sote-uudistuksen ja muiden uudistusten jälkeen. Ja se menee totta kai keskeisenä tavoitteena tässä valmennuksessa ihan läpileikkauksen omaisesti. Tavoitteena myöskin kunnan vetovoiman, elinvoiman edistäminen, verkostomaisen yhteiskehittämistä tukevan toimintatavan kehittäminen, palvelun toimintamallien uudistaminen, palvelumuotoilun metodein. Me nostetaan tämä palvelumuotoilu tämmöisenä kehittämisen metodina vahvasti esille, ja tämä on tärkeää myöskin työpaikkaohjaajille tiedostaa se palvelumuotoilu, mitä se tarkoittaa, mutta myöskin siinä mielessä, että mahdollistaa, että tätä palvelumuotoilua metodina voidaan siellä ottaa esille. Sehän parhaimmillaan on myöskin asiakkaiden, niin sisäisten kuin ulkoistenkin asiakkaiden osallistamista siihen kehittämiseen, mutta palvelumuotoilu on myöskin kokeilua, että uskalletaan rohkeasti kokeilla uudenlaisia palvelukokonaisuuksia, uudenlaisia toimintamalleja, testataan, kokeillaan uudestaan, hiotaan entisestään sitä palvelumetodia. Nyt osallistujilla juuri oli tämmöinen palvelumuotoiluklinikka meidän palvelumuotoilukouluttajan johdolla, missä sparrattiin ja rohkaistiin tällaisiin kokeiluihin. Te voitte toimia kyselijänä, kuuntelijana, keskustelijana teidän ohjattavallanne, että ovatko ottaneet palvelumuotoilun metodeita vastaan. Usein sieltä vastataan, että en ole ehtinyt ottaa. Tässähän me on pyritty tavallaan menemään mahdollisimman pitkälle kehittämisen ytimeen, että koko tämä valmennus on ideointia, kehittämistä ja lopulta uusien tai kehittyneempien palvelukokonaisuuksien käyttöönottoa siellä omalla vastuualueella. Kiireenkin keskellä on otettu tavallaan tällainen positiivinen sparrausote siihen, että lähdetään sitten kokeilemaan uutta. Me pyritään hyvin käytännönläheiseen otteeseen, konkreettisia työkaluja sinne arkipäivän kehitystyöhön tässä on tavoitteena saavuttaa. Ja totta kai tuottavuuden, vaikuttavuuden, tuloksellisuuden edistäminen myöskin, ja sitten tämän tutkinnon suorittaminen ikään kuin näyttötutkintona. Vielä näitä raameja, ennen kuin katsotaan, että missä pisteessä ollaan tässä itse koulutusohjelmassa tällä hetkellä. Tämähän on tosiaan 1,5 vuoden laajuinen pitkäjänteinen kehittämisohjelma, 10 opintopäivää. Sen lisäksi on tässä tutkinnossa tämmöisiä pienryhmäohjauksia. Ja mikä tärkeintä, tämä tosiaan on yhdessä oppimisen, yhdessä kehittämisen prosessi.
parhaimmillaan tämä on juuri tällaista vertaisoppimista, hyvien käytäntöjen jakamista, miten eri kunnat toimivat. Ja tästä on hyviä kokemuksia nyt sitten siellä, että opintopäivillä tehdään hyvin paljon tällaista ryhmätyötä, työpajatyyppistä työskentelyä, missä vaihdetaan ajatuksia, miten meidän kunnissa, meidän toimialalla työstettiin tiettyjä palvelukokonaisuuksia tai ratkaisuja. Valmennuksen myötä kehitetään tietenkin asiakaslähtöisyyttä, laatua, vaikuttavuutta ja tosiaan mennään tänne kehittämisen ytimeen. Valmennus on ideointia, kehittämistä, pilotointia ja lopulta tosiaan uusien tai kehittyneempien palveluiden käytäntöön vientiä. Ja tosiaan me panostetaan valmentajien asiantuntijoihin. Tässä on meillä Verotumin asiantuntijakouluttajia mukana muutama, mutta sen lisäksi myöskin tämmöinen yhteiskehittäminen, tämmöinen innovointi nostetaan tässä vahvasti esille ja tämmöinen taho kuin Innokylä on tässä myöskin ollut suunnittelussa, mutta myöskin toteutuksessa mukana. Innokylähän on tuon THL:n alla toimiva globaali innovaatioverkosto ja he ei toimi pelkästään sosiaali- ja terveysalalla, vaan laajasti myöskin julkisen sektorin organisaatioissa ja toimialalla, mutta myöskin yrityksissä, missä tarjoavat tällaisia innovaatiotyökaluja ja yhteiskehittämisen työkaluja. Ja nimenomaan tämä yhteiskehittäminen on tässä yksi keskeinen kehittämisen metodi, miten me viedään palvelumuotoilutyökalun ja metodin yhteydessä myöskin eteenpäin kaiken kaikkiaan. Hyvä juttu. Tuossa näitä raameja, mutta karkeasti tosiaan katsotaan se, että missä pisteessä ollaan tässä itse valmennuksessa. Lokakuussa tämä homma käynnistyi sillä avauksella, mutta ensimmäiset sisältöjaksot on ollut tuossa marraskuussa ja tammikuussa, eli tulevaisuussuunnittelu kuntien muutoksessa, muutosvalmiuksien edistäminen, megatrendit, tulevaisuustyöpaja, vetovoiman, elinvoiman edistäminen. Mehän tehtiin tämmöinen tulevaisuustyöpaja myöskin tuossa alkuvaiheessa ja sieltä nousi aika paljon sellaisia ideoita ja kehittämis niin kuin, tavallaan toimenpide-ehdotuksia, mitä sitten voi myöskin viedä tässä tämän koulutuksen ja tutkinnon aikana eteenpäin. Vetovoiman, elinvoiman edistäminen, uudistumiskykyä kuntaan. Uudistuminen edellyttää valmentavaa työotetta, palveluinnovaatiot kuntasektorilla, kehittäjän työkalupakki, muun muassa tällaisia teemoja tässä alkuvaiheessa. Sitten tuossa helmikuussa meillä on ollut se palvelumuotoilun tämmöinen ensimmäinen steppi, palveluiden uudistaminen palvelumuotoilulla, eli on johdateltu tähän palvelumuotoilun metodiin, asiakkaan osallistamiseen, asiakkaan ymmärtämiseen, ehkä digipalveluiden muotoiluun, kehitysideoiden löytämiseen, palveluiden kuvaamiseen ja niin edelleen. Ja tosiaan maaliskuussa oli sitten tämä toinen kehittämisen metodi, tämä yhteiskehittäminen tässä. Innokylän asiantuntijoita muun muassa oli mukana. Hyvinvointia kuntiin, toimintakumppanuuksissa ja verkostoissa, poikkihallinnollinen yhteistyö, alueyhteistyö, ylikunnallinen yhteistyö, yhteiskehittämisen tukeminen, ryhmäprosessien suunnittelu ja fasilitointi, moniammatillisen tiimityön kehittäminen. Ja me käytetään jopa sanaa läpimurtotyöskentely tässä parhaimmillaan on mahdollisuus yhteiskehittämisellä palvelumuotoilulla jopa saavuttaa tietynlaisia niin kuin läpimurtoja tässä palvelun kehittämisessä. Palvelukokonaisuuksien rakentaminen yhdessä verkoston kanssa. Ja tuossa juuri hiljattain oli just tämmöistä palvelumuotoiluklinikkaa, missä me ikään kuin sparrattiin ja rohkaistiin näihin kokeiluihin ja ketterään kehittämiseen, niin kuin hienosti sanotaan. Tässä sitten seuraava jakso on tulossa viesti ja vaikuta muutoksessa. Vähän viestintää ja vaikuttamista eri näkökulmista. Innovaatioita synnyttää vuorovaikutus. Tässä on mainittu sitten tämmöinen sana kuin puolivälin krouvi. Ja me tavallaan nyt tutkinnon ohjauksen näkövinkkelistä ollaan ohjattu osallistujia sillä tavalla, että ainakin tutkinnon osa olisi porukalla valmiina jo tässä puolivälin paikkeilla. Hanna Visapää kertoo hetken päästä vähän tilannekatsausta, missä mennään ryhmän osalta kehittämishankkeiden ja tutkinnon suorittamisen osalta. Mutta sitten tosiaan toukokuun lopussa tuottavuus, vaikuttavuus ja tuloksellisuus, nimenomaan se talouden ymmärtäminen osana oman vastuualueen työtä, tiedolla johtaminen, sisäisten palveluprosessien kustannustehokkuuden kehittäminen, vähän lean-ajattelua, arkipäivän tekemistä ja kustannustehokkuusajattelua siinä.
Syksyllä sitten palvelumuotoilua jatketaan, palvelujen uudistaminen palvelumuotoilulla tuloksiin ja viedään sitä omaa palvelun tai toimintamallin prototyyppiä nyt sitten eteenpäin ja lähdetään jopa sitten konseptoimaan ja viemään konseptista käytäntöön sitä palvelun tai toimintamallin kehittämistä. Ja vielä kunnan viestintä ja markkinointi, nimenomaan se imago, brändin kirkastaminen, kulkee tässä mukana. Markkinoinnin vaikuttavuus, brändityö osana kunnan vetovoiman kehittämistä, viestintäsuunnitelma niin sisäisille kuin ulkoisille asiakkaille, työkalujen brändityöhön. Siinä on Haapalan Jaana vetämässä, joka on tavallaan konsultoinut ja sparrannut hyvin paljon kuntaorganisaatioiden imago- ja brändityötä. Sitten tuossa vuoden lopussa meillä vielä on tämmöinen leijonan luola, eli tämmöiset kehityshankkeet, ne mitä porukalla on nyt työn alla, niin esittelevät leijonan luolassa kehittämisen tekoja, kehittämishankkeita ja kertovat, missä pisteessä se kehityshanke tai ne kehityshankkeet sillä hetkellä ovat. Ja tutkinnon osalta käydään sitten vielä arviointikeskustelut tuossa loppuvuoden, alkuvuoden paikkeilla, missä sitten tämä tutkinto sitten katsotaan, että kaikki sen tutkinnon osalta on niin kuin suoritettu. Eli tässä nyt niin kuin karkealla tasolla, missä pisteessä tällä hetkellä mennään, nouseeko tähän liittyen jotain kysymyksiä, mieltä askarruttavia asioita? Ja hyvä teidän työpaikkaohjaajana on nimenomaan tiedostaa kuitenkin, että missä mennään tässä itse koulutuksessa ja ehkä nyt juuri sopiviin kohtiin aina tuoda niitä keskusteluhetkiä, kun muutenkin keskustelette ohjattavanne kanssa, niin aina välillä on hyvä heittää kysymyksiä, kommentteja, olla sparraus tukihenkilönä mukana, että miten tämä koulutus mahdollisimman hyvin hyödyttää sitten teidän organisaation ja tämän ohjattavan oman vastuualueen toiminnan kehittämistä. Hyvä juttu. Mä näytän sitten vielä nyt tästä työpaikkaohjaajan roolista. Sen jälkeen Hanna jatkaa ja kertoo hetken päästä konkreettisesti, missä pisteessä tutkinnon näkövinkkelistä mennään tämän ryhmän osalta, minkälaisia kehittämishankkeita sieltä on ehkä syntymässä ja niin edelleen. Mutta mä pikkasen väläytän ihan karkealla tasolla työpaikkaohjaajan niin kuin roolia. Mä en tästäkään näytä montaa diaa, vaan nimenomaan se, että se työpaikkaohjaajan rooli on parhaimmillaan todella tärkeä tässä. Ja tämähän on parhaimmillaan myöskin työpaikkaohjaajalle sellainen oppimisprosessi. Nythän me kannustetaan sitä, että teidän ohjattavat, että tämä on teidän ohjattaville tämmöinen itse tutkiskelun, peiliin katsomisen prosessi. Ja he miettivät, miten sitä omaa vastuualueen toimintaa, palveluita, ratkaisuita pystytään tekemään paremmin huomenna, kun tehdään tänään. Eli tämä tutkinnon suorittaminenkin on positiivinen pakote kiireen keskellä vähän jämäköittää sitä omaa työtä, oman vastuualueen toimintaa. Mutta te, kun toimitte keskustelukumppanina ja muodostatte hyvän dialogisuhteen teidän ohjattavaan, niin se on parhaimmillaan myöskin teille hyvä ja hieno oppimisprosessi olla mukana. Yleisesti ottaen työpaikkaohjaajan mentorin perusinfoa voi löytyä myöskin tämmöisestä ja löytyy tämmöistä kuin ohjaan.fi-sivustolta. Sieltä löytyy ihan tämmöistä työkalupakkia työpaikkaohjaajan rooliin kaiken kaikkiaan. Mutta nyt jos te mietitte omaa roolianne työpaikkaohjaajanne, niin teillä varmasti vilisee siellä erilaisia mieltä askarruttavia kysymyksiä, mitä minulta odotetaan, taas jotain lomakkeita, miksi, minne niitä pitää lähettää, olenko hoitanut velvollisuuteni. Tämähän on tyypillinen tunne työpaikkaohjaajille, vähän huono omatunto, onko mä nyt sitä Liisaa ja Kalle tarpeeksi auttanut tässä, miten ohjaan ja kuinka paljon itseohjautuvuutta voi opiskelijalta odottaa. Kyllä me kannustetaan sitä, että nämä Liisat ja Kallet myöskin itse ovat aktiivisia ja aktiivisesti kysyvät myöskin teiltä ja muistuttavat, että missä mennään tässä itse koulutuksessa. No tietenkin opiskelijan kysymyksiä, mitä työpaikkaohjaajalta voi odottaa, mitä teen, kun ohjaaja ei ehdi. Tämähän on hyvin tyypillinen tilanne, että kiire on kaikilla koko ajan. Tutkintoprosessi, näyttösuunnitelmat, mitä ihmettä.
kehittämisprojektin aihe, laajuus, onko sopiva tutkintoon, oppimistehtävät, ohjaajan rooli. Tämän tapaisia on ne opiskelijan kysymykset ja mieltä askarruttavat asiat. Mutta tosiaan, jos haetaan vielä vähän tästä viitekehystä tämmöisen työssäoppimisen niin kuin osuuteen tällaisessa koulutusprosessissa, niin sehän on parhaimmillaan oppimisprosessi on osana sitä työn kehittämistä. Eli siellä alhaalla on se uusi tieto, ymmärtäminen. Se on juuri tämä koulutus, ne opintopäivät, niiden ympärillä oleva luento, lukuaineisto. Siellä tulee uutta tietoa tietyistä asioista ja hyvää viitekehystä, mutta miten se saadaan käytäntöön? Se saadaan käytäntöön aktiivisella, kokeilevalla toiminnalla. Lähdetään kokeilemaan uutta, kerätään ja lisätään sitä kokemusta, pohdiskellaan, prosessoidaan, katsotaan peiliin. Taas tulee opintopäivä, tulee uutta tietoa, lähdetään taas sitten kokeilemaan. Eli tämä on parhaimmillaan aika mielenkiintoinen tämmöinen oppimiskehä. Ja silloin puhutaankin juuri tämmöistä kokemuksellisesta oppimisesta. Eli tässä työssäoppimisesta on kyse nimenomaan kokemuksellisesta oppimisesta. Kokemus on raakamateriaalia, jota on prosessoitava ennen kuin siitä syntyy oppimista. Ja kokemuksellisen oppimiseen kuuluu asioiden käsitteellistäminen, teorian peilaaminen käytäntöön. Pelkkä tieto, ei yksin riitä kasvattamaan osaamista, mutta osaaminen ei myöskään rajattomasti kasva vain tekemällä. Eli osaaminen lisääntyy vain yhdistämällä tietoa ja tekemistä. Ja tämän takia on tärkeää, että tässä nämä opitut asiat saadaan vietyä käytäntöön. Ja teidän rooli työpaikkaohjaajana on olla tässä välissä mahdollistajana. Ja tässä myöskin tämmöinen hyvä tietää osaaminen, oppimistarpeet. Teidän on hyvä tietää riittävällä tarkkuudella, mitkä on tämän koulutuksen ja tutkinnon tavoitteet. Mitä osaamista teidän ohjattavalla, Liisalla tai Kallella, on suhteessa tavoitteisiin. Miten osaaminen näkyy työssä. Mitä osaamista opiskelijalta puuttuu, mitä hän ehkä tarvitsee lisää. Mitkä osaamiskuilut ovat kriittisimpiä työn kehittymisen, työyhteisön kannalta. Mitä mahdollisuuksia työyhteisö tarjoaa osaamiskuilujen kiinni kuromiseen. Ja tässä on sitten mainittu vielä, että mitä on se työssäoppiminen, niin totta kai se on työpaikalla tapahtuvaa tavoitteellista, ohjattua, arvioitavaa opiskelua. Ja teidän ohjattavat tietenkin on aika moni todella ammattitaitoisia oman asiantuntemusalueensa kovan luokan osaajia. Ja heille se työpaikkaohjaaminen on erilaista kuin se olisi jollekin nuorelle, joka tulee ensimmäiseen työhönsä. Ohjaaja on usein kokeneempi kollega tai esihenkilö. Ohjaajan ohjauksen käyttämä aika riippuu totta kai kokemustaustasta. Tärkeää on se yhteydenpidon helppous ja säännöllisyys. Ja ohjaaja toimii keskustelukumppanina ja vähän niin kuin sparraajana, miten nämä opitut asiat saadaan vietyä käytäntöön. Ja myöskin siinä näyttötutkinnon ja kehittämisprojektin ohjauksessa, suunnittelussa on tärkeää, että te olette mukana mahdollistamassa, että niitä kehittämishankkeita pystytään viemään eteenpäin ja myöskin tutkinnon suorittamista. Ohjauksella tarkoitetaan kaikkia niitä vaikuttamisen keinoja, joilla ohjaaja edistää oppijan oppimista. Ja te voitte miettiä, minkä tämmöisen roolin te otatte teidän ohjattavaan. Onko se tukija, onko se valmentaja, coachi, kehittäjä, perehdyttäjä, opastaja, neuvoja, opettaja, kouluttaja vai muutosagentti kenties. Mentor, työpaikkaohjaaja rohkaisee, innostaa, kannustaa, on kiinnostunut opiskelijan opinnoista, ohjaa tavoitteellisesti, on itse esimerkillinen, on luova, keksii erilaisia tapoja selviytyä, löytää opiskelijan vahvuudet, ohjaa, seuraa, tukee, mutta myöskin auttaa sen näyttötutkintoaineistonkin kokoamisessa tarvittaessa. Ohjaussuhde. Tärkeää muodostaa sellainen hyvä dialogisuhde siihen ohjattavaan, antaa tila oppimiselle, oivalluksille ja niin edelleen. Ja hyvä miettiä tämmöisiä kysymyksiä siinä dialogisuhteessa, mitä odotamme oppivamme toisiltamme, mitkä velvoitteet tähän liittyy, mitkä asiat on luottamuksellisia, miten mittaamme edistystämme ynnä muuta. Tässä niin kuin vähän tällaisia raameja nyt ylipäätänsä siihen työpaikkaohjaajan niin kuin rooliin ja hyvä miettiä itse te ohjaajina, että minkälainen suhde
minkälainen suhde tavallaan teillä ja minkälainen rooli teillä on siihen ohjattavaa. Mutta tosiaan tässä vähän tällaista viitekehystä, mutta me varmasti nyt katsotaan tarkemmin nyt nimenomaan tämän tulevaisuuden kunta kehittäjävalmennusryhmän tilannetta, ja mä annan oikeastaan Visapään Hannalle nyt tässä puheenvuoron siinä mielessä, että me voidaan tätä tutkintojuttua tässä pikkasen myöskin katsoa, ja kohta mennään myöskin siihen, että työpaikkaohjaaja ja työelämäarvioija, että osa teistä, kenties kaikki, te olette myöskin työelämäarvioijia sitten tässä tutkinnossa, ja mitkä asiat siinä on keskeistä, minkälaisia ohjeistuksia työelämäarviointiin tässä annetaan, niin siitä puhutaan myöskin tässä hetken päästä. Mutta tosiaan, Hanna, olepa hyvä. Tässä on tämä opintojen etenemisen tilanne tällä hetkellä, niin mä annan sulle nyt puheenvuoron ja sä voit tästä ottaa hetkeksi nyt koppia, niin palataan näihin. Joo, no niin, toivottavasti vieläkin äänet kuuluu. Mitenkäs? Niin, täällä tosiaankin on teidän opiskelijoidenne ohjaaja nyt äänessä. Eli me ollaan opiskelijoiden kanssa yhdessä säännöllisin väliajoin tavattu. Meillä on käynnissä parhaillaan toiset pienryhmäohjaukset. Me kutsutaan pienryhmäohjaukseksi niitä siksi, koska meillä on aina samoissa ryhmissä useampi opiskelija paikalla. Ja näissä meidän opiskelijoiden kanssa tapaamisissamme me käydään sitten ajankohtaisia asioita läpi. Ensimmäiset pienryhmäohjaukset me järjestettiin jo tuolla viime vuoden puolella ja siellä me sitten lähdettiin miettimään, että minkälaisia asioita siellä teidän kunnissa olisi kehitettävä. Ja kuten tiedätte, kun itse sieltä kunnista olette, niin aiheethan saattoi olla sitten hyvinkin isoja ja laajoja. Eli oikeastaan siellä alussa näin tutkinnonohjauksen näkökulmasta me lähdettiin rajaamaan ja pohtimaan sitä, että minkä tyyppiset aiheet sieltä sitten oikeasti kannattaisi ottaa tähän tutkintoon liitettäväksi. Hyvin usein nimittäin opiskelija, kun lähtee kehittämään omaa aluettansa ja omaa työtehtäviänsä, niin hän saattaa lähteä liian laajasti pohtimaan sitä aihetta, ja näin ollen hän saattaa yhtäkkiä huomata opintojen edetessä, että hän onkin semmoisen aihepiirin äärellä, että hän ei pysty niitä itsenäisesti kaikkea suorittamaan, eikä se aika riitä lähimainkaan siihen, mitä ollaan tekemässä, ja näin ollen ollaan sitten ongelmissa. Mutta ohjauksissa meidän tarkoitus juurikin on yhdessä aina pohtia siellä sitä, että mitenkäs me lähdetään tarkentamaan sitä kehittämisaihetta ja onko sitä syytä vähän vielä supistaa ja vähän vielä miettiä, että olisiko sieltä laajan kehittämisaiheen piiristä joku vähän konkreettisempi ja ehkä vaikkapa rajatumpi aihepiiri ajankohtaisesti. Eli tämmöisistä asioista me ollaan starttailtu. Nyt onkin oikein hyvä ajankohta näin tutkinnonohjauksen näkökulmasta tavata teitä. Me nimittäin ollaan nyt taas jälleen pienryhmäohjauksen keskellä. Eli teidän ryhmänne pienryhmäohjaukset on alkanut, ja tällä kertaa meidän keskeisiä aiheita on se, että opiskelijat pääsee kertomaan, minkälaisissa kuvioissa heidän kehittämisaiheensa tällä hetkellä matkustaa. Eli se vaihtuu matkan varrella. Se on ihan ok, ja tekin mentoreina, ohjaajina, niin voitte opiskelijoita kannustaa siinä, että kun he sitten tulee ihmettelemään, että miten tässä nyt näin kävi, että täältä asiakkaalta vaikkapa kuuluukin tällaisia ideoita, että ei meillä ollut tarkoitus tällaista ollenkaan kehittää, sen kuuluu mennä niin. Eli se kehittyy siinä samalla, kun niitä aiheita lähdetään tarkemmin ideoimaan, kuullaan sitä asiakasta ja tämän jälkeen lähdetään muotoilemaan niitä palveluita. Eli se on ihan normaalia, että se elää. Ja nyt kun me käydään näitä pienryhmäohjauksista läpi, niin nyt me nimenomaan ollaan siinä tilanteessa, että me vähän katsotaan, että okei, että missä kohtaa ollaan menossa, ja opiskelijoita tässä kohtaa ihmetyttää, juuri tuossa Jounikin nosti noita jo esille, mutta juuri tällaisia, että mikä tutkinto, eli mitä tämä nyt tarkoittikaan, ja sehän tosiaan tarkoittaa sitä, että tässä samalla tätä kehittämistyötä edistäessä myös muistetaan ottaa tutkinnon kriteereistä näkökulmia sinne omaan työhön, eli sovitetaan se tutkinto sinne oman kehittämistyöhön sisälle. Ja tähän opiskelijat kaipailevat apua. Niin minulta täältä Merutumilta kuin myöskin teiltä sieltä teidän työpaikoilta. Niin pääsette sillä tavoin olemaan teidän opiskelijalle tukena, että sparrailette ja keskustelette heidän kanssa ja kuuntelette heidän ajatuksiansa ja tuskailujensa siitä, että kuinka sitä aihetta pitäisikään mahdollisesti vielä vähän rajailla.
Mutta ajankohtaista vielä siis se, että opiskelijat tosiaan on palauttamassa nyt sitten ensimmäisiä tutkinnon osia. Ja teidän opiskelijoidenne ryhmän ohjaukset on käynnissä ja siellä sen verran, mitä nyt ne ovat olleet paikalla, nämä jo paikalla olleet opiskelijat, niin monella se on heti siinä kesäloman jälkeen, mutta on myös opiskelijoita, jotka haluaa ennen kesälomiaan jo sen ensimmäisen tutkintoaineiston palauttaa. Kyseessä on siis sellainen toimenpide, että te käytte teidän opiskelijan kanssa sitä aihetta läpi, ja jos toimitte myöskin arvioijan roolista, niin järjestätte sitä näyttötilaisuutta siitä aiheesta, ja opiskelija koko sen ensimmäisen tutkinnon osan aineiston ja palauttelee sitten tänne läpikäytäväksi, ja sen jälkeen se jää tänne odottelemaan sitä varsinaista arviointia sinne sitten loppuvuodelle tai alkuvuodelle erillisen sopimuksen mukaisesti. Mutta noin niin kuin mentorin roolista käsin, niin tällä hetkellä teidän opiskelijat tosiaankin tarvii nyt sitä tukea, koska heidän täytyisi alkaa pohtia sitä, että mitä tutkinnon osista he olisivat nyt sit suorittamassa tässä pois alta ja mitä he jättää vielä jatkotyöstämiseen. Mutta ehkä tämä niin kuin tästä ajankohtaisesta opintojen etenemisen tilanteesta, Jouni. Onko sinulla tähän nyt lisättävää? Toi on hyvä ja itse asiassa mä voisin sit karkeasti vielä tuoda vielä tässä myöskin niin kuin nämä tutkinnon osat siinä mielessä niin kuin pähkinänkuoressa lävitse. Eli Hanna, voit sitten tuosta hetken päästä jatkaa, mutta tosiaan taustalla on tosiaan tämä tuotekehitystyön erikoisammattitutkinto, mikä porukka sitten suorittaa. Osalle teistä ohjaajista varmasti tutkinto on tuttu, mutta tosiaan se on kehittämislähtöinen tutkinto, joka kulminoituu hyvin pitkälle sen palvelukehityshankkeen ympärille. Osa voi tehdä useampia pienempiä kehityshankkeita tai sitten yhden vähän laajemman kokonaisvaltaisen palvelukehityshankkeen. Ja se, mikä nyt on hyvä tietää, on nämä tutkinnon osat tässä tuotekehitystyön tutkinnossa, eli proaktiivinen kehittäminen, mikä on siinä ylhäällä, on kaikille pakollinen yhteinen tutkinnon osa, eli se on tämmöistä kokonaisvaltaista suunnitelmallista kehittämistä, joka oikeastaan menee läpileikkauksenomaisesti alusta loppuun saakka. Mutta sitten näistä 4 alalaatikoista niin osallistujan tulisi valita 2 ja vain 2 valinnaista tutkinnon osaa. Ja se määrittyy lopulta sen perusteella, että miten se kehittämisen teko, kehittämishanke tai ne kehittämishankkeet, miten ne painottuu. Me ollaan suositeltu, että kaikki valitsisivat sen palvelumuotoilun, joka on siellä vasemmalla alhaalla. Miksi me ollaan suositeltu? Niin siksi, että tässä kuitenkin niin kuin positiivisessa mielessä ohjataan ja sparrataan tämän palvelumuotoilun menetelmän hyödyntämiseen. Kaikki ei kuitenkaan ole ottanut sitä palvelumuotoilua, vaan on ottanut ehkä jotain muuta tästä, mutta palvelumuotoilu on varmasti aika monilla yhtenä valinnaisena. No se toinen vasemmalla on sitten tuotteistaminen, ja se palvelumuotoilu ja tuotteistaminen menee käsi kädessä oikeastaan tässä, että se tuotteistaminen on juuri sitä palvelun paketointia ja viemistä käytäntöön. Mutta se innovaattorina toimiminen, mikä on siellä kolmantena vasemmalla, niin sekin on mahdollinen. Tai sitten joku teidän ohjattavista on varmasti lähtenyt sinne kunnan brändiä ja imagoa kehittämään ja ottaa sen brändinäkökulman. Nämähän on avattu ne tutkintovaatimukset sitten pähkinänkuoressa myöskin, että mitä osaamisvaatimuksia tulee olla. Ja se proaktiivinen kehittäminen, joka on kaikille se pakollinen, niin tässä pähkinänkuoressa ne osaamisvaatimukset, että voitte miettiä teidän ohjattavaa. Hänellä varmasti on jo hyvin kattavasti sitä osaamista näihin ammattitaitovaatimuksiin, mutta hänen pitää nyt vaan sitten näyttää se osaaminen, että hän pystyy toimimaan proaktiivisesti, tuottaa lisäarvoa asiakkaalle, hän pystyy ja osaa toimia markkinoilla, osaa varautua yllätyksiin, toimia verkostoissa, toteuttaa organisaation strategiaa ja läpiviedä sen tuotekehitys- tai palvelukehitystyön prosessin. Nämähän on avattu sitten arviointikriteerien pohjalta vielä vähän tarkemmin, että minkä tasoista se osaaminen pitää sitten näillä osa-alueilla olla.
Ja sitten ne muut tutkinnon osat pähkinänkuoressa, osaamisvaatimukset, palvelumuotoilu, tutkinnon suorittaja osaa suunnitella sen palvelumuotoilun prosessin ja toteuttaa palvelun käyttäen palvelumuotoilun menetelmiä. Tuotteistaminen taas tulisi osata tuotteistaa tuotteita tai palveluita, arvioida sen palvelun taloudelliset vaikutukset, kaupallistaa tai levittää sen tuotteen tai palvelun. Ja toisaalta innovaattorina toimiminen on sitten, että osaa toimia kehittäjän mielellä, viedä innovaatiot käytäntöön ja tehdä näkyväksi innovaatiotoiminnan tulokset. Eli tässä nyt ihan pähkinänkuoressa nämä tutkinnon osat, jotka teidänkin ohjaajana ja työelämäarvioijana hyvä tietää tosiaan niin kuin pähkinänkuoressa. Ja siellä on olemassa sitten työelämäarviointia varten tällaiset arviointilomakkeet, joita te sitten myöskin täytätte siinä vaiheessa, kun te annatte arviointilausuntoa Liisan tai Kallen niin kuin osaamisesta suhteessa näihin tutkintovaatimuksiin. Mutta tosiaan nythän voidaan noihin palata vielä näihin tutkinnon osiin tässä, mutta Hanna, sä voit avata näitä kehittämishankkeita. Mä oon tässä on koottu nyt parille dialle näitä kehittämishankkeiden tämmöisiä aihioita, minkälaisia kehittämisteemoja siellä on syntymässä nyt eri kuntiin. Niin Hanna, haluatko näitä vähän avata ja kertoa näistä? Juu, toki sen pohjalta, mitä nyt tässä pystyn kertomaan näistä, sen syvällisemmin ainakaan en pysty, mutta näin yleisesti. Kyllä, eli nyt kun on kyse nimenomaan teistä kuntakehittäjistä, niin tokihan aihepiirit on ollut hyvinkin laajoja, ja siellä on opiskelijoilla kovia paikkoja niin sanotusti. Eli siellä lähdetään muun muassa, siellä oli kunnan brändäystä, eli minkä tyyppistä näkökulmaa halutaan vaikkapa kunnasta, mielikuvaa, minkälaista mainekuvaa kuntana lähialueille, esimerkiksi just tämän näkökulmasta, että saataisiin lisää kuntaan asukkaita tai että millä tavoin se imago olisi sellainen houkutteleva. Tämä on hyvin monessa kunnassa ollut sellainen keskeinen ajatus ja myöskin hirmu tärkeä aihe, mutta tämä on myös näkökulma, mikä saattaa sitten aiheuttaa sen, että lähdetään kovin laajasti pohtimaan, eli sieltä sen brändäyksen ja sen kunnan mielikuvan luomisen näkökulmasta olisi ihan hyvä, että siellä vähän ehkä mietitään myöskin sitä, että mistä kohdasta. Koska muistakaa myös te mentoreina, että tämän kehittämistyön aihehan ei ole tarkoitus tyhjentää täysin niin kuin pöytää, vaan myös tämän tutkinnon suorituksen jälkeen teillä kunnissa jatketaan kehittämistyötä ja sieltä vain haetaan nyt tämän koulutuksen myötä semmoisia hyviä eväitä niin teille sinne muille kuntaan opiskelijan tuomien tietojen ja tämän prosessin avaamisen kautta ja muutenkin saatte inspiraatiota sitten on mentoroinnin yhteydessä sinne ihan omaankin työskentelyynne, mutta no, niin kuin yleisesti niin jos sen ottaa liian laajasti, niin tämä tutkinnon suoritusaika on kuitenkin vähän rajallinen siihen nähden, että voi mennä vuosikausia jonkun asian miettimiseen, jos lähtee liian suuresti pohtimaan. Sitten siellä oli sitä yritysneuvontaa ja tämän tyyppisiä näkökulmia ja siihen liittyviin muutoksiin kytkeytyviä tämmöisiä muutostarpeita. Ja sitten oli just tällaista niin kuin mitäs mä nyt nostaisin täältä erityisesti esille, semmoista niin kuin erilaisten prosessien kehittämistä ja erilaisia yhteistyön malleja ja työroolien ja erojen tämmöistä hahmottelua, tämän tyyppisiä. Mutta Jouni, sanoit, että on 2 sivua. Pystyt sä klikkaamaan sen toisenkin sivun, niin mä lunttaan vielä, mitä siellä oli, vai oliko niitä vaan tuossa yhdellä sivulla? Joo, tämä on itse asiassa se jälkimmäinen sivu. Mä oon näyttänyt tässä molempia. Tämä on jälkimmäinen sivu ja sitten tämä on eka sivu. Joo, no mutta se on ihan hyvä, että niitä on tähän kirjattu, koska nimenomaankin tästähän se nyt paremminkin kuin ehkä mun kertomana avautuu, että mitä asioita siellä on kehitettävissä tällä hetkellä teidän kunnissa. Mutta se, mikä kannattaa huomata näistä on se, että nämä jonkun verran elää, eli
se, mitä tässä on kirjattuna, niin saattaakin sit lopputuotoksena ollakin joku näkökulma eri tästä samasta aiheesta, mutta hieman eri lailla. Mutta todella mielenkiintoisia kehittämisaiheita, että tässä saa kyllä ihan ilolla olla mukana ja päästä kuulemaan, että millä tavoin kuntia kehitetään. Mutta Jouni, ehkä nyt tämmöiset. Kyllä, tämä on hyvä juttu. Mutta tosiaan nyt jos katsotaan muutamia juttuja vielä tässä, niin yksi on tosiaan se työpaikkaohjaajan työelämäarvioijan rooli, että varmasti suurin osa teistä toimii sekä että tosiaan työpaikkaohjaaja, joka usein on sitten se sparraaja, keskustelukumppani ja tavallaan siinä mielessä rinnalla kulkija tässä matkan varrella, miten näitä ideoita, oivalluksia, kehittämisen tekoja saadaan vietyä käytäntöön. Mutta sitten se työelämäarvioija, se rooli on nyt nimenomaan toimia sitten näyttöjen arvioijana. Eli työpaikka-arvioija on näyttöjä työpaikalla arvioiva nimetty henkilö, joka kirjaa näyttöjen toteutuksen jälkeen arviointinsa ylös siihen osaamisen arviointilomakkeelle. Niitä löytyy tuolta Priimasta. Teillä on työpaikkaohjaajina pääsy myöskin Priimaan verkkoympäristöön. Me voidaan laittaa tähän chattiin nämä, jos Milla saat jostain, niin laittaapa chattiin ne työpaikkaohjaajien tunnukset. Nimittäin siellä on sitten ihan hyvää ohjeistusta myöskin työelämäarvioijan rooliin kaiken kaikkiaan tässä. Mutta se, että niin kuin tärkeintä on toimia niiden näyttöjen, työpaikalla tapahtuvien näyttöjen arvioijana, ja siellä on käytettävissä tosiaan tällaisia arviointilomakkeita sitten, mihinkä sitten annetaan näitä työelämäarviointeja. Haluatko sä, Hanna, tavallaan tästä arvioinnista, työelämäarvioinnista jotain todeta? Joo, taas näköjään tulee vähän hitaalla tämä mun Teamsi mun perässäni. No, arvioinneista, joo, siis ainakin sen verran, että huomaattehan, että tämä tutkinto suoritetaan tosiaan työssä oppimalla, eli konkreettisista työtehtävistä nousevilla tehtävillä. Eli kun te arvioitte, niin te ette ole mitään esseitä arvioimassa, ettekä sitä katsomassa, että tuleeko mahdollinen oppilaitoksen arviointi niin, että siellä on arvosana 5 tai onko siellä hylätty. Eli huomatkaa tuo. Eli se, mitä te olette arvioimassa todellakin teidän opiskelijanne kehittämisprojektia, eli mitä hän on työssään tehnyt. Mutta kun arvioitte, niin arvioittekin sitä ei pelkästään siitä näkökulmasta, että meille on tänne kuntaan tullut nyt tällainen uusi juttu, vaan myös siitä näkökulmasta, että mitä tässä tutkinnossa on pitänyt tehdä, ja te käytte niitä arviointilomakkeita kohta kohdalta läpi sillä tavoin, että opiskelijan kanssa keskustelette siinä näyttötilaisuudessa, että miten opiskelija on omassa kehittämistyössään tehnyt juuri kyseisiä tutkinnon kriteereitä. Ja kun te olette keskustellut näistä ja saatte siihen vastauksia ja varmistuksen siitä, että opiskelija on suorittanut niitä tutkintoon sisällytettyjä kohtia siellä omassa työssään, niin sitten te annatte kirjallisen lausuntonne sinne lomakkeelle ja kuvaatte vähän tätä teidän käytyä keskusteluanne ja sitä, että millä tavoin teidän opiskelija on sitten suoriutunut tuosta kyseisestä kohdasta. Mutta todellakin kyseessä on tämmöisen kehittämisprosessin ja sen työvaiheiden arviointia, ei niinkään se, että onko siellä nyt tarpeeksi monta euroa liikkunut tai onko siellä ihan varmasti tarpeeksi monta asiaa tehty johonkin kohtaan, jotta se läpäisee, vaan lähinnä enemmänkin just sitä semmoista kehittämisen näkökulmaa. Joo, toi oli hyvä kommentti. Ja tosiaan tuonne Priimaan teillä on pääsy myöskin, ja siellä on nyt sitten myöskin työpaikkaohjaajan, mutta myöskin työelämäarvioijan niin kuin tähän rooliin niin kuin ihan ohjeistusta sitten annettu. Eli sieltä Priiman kautta voitte tosiaan nähdä myöskin tarkemmin näihin arviointiin liittyviä ohjeita ja toimintatapoja kaiken kaikkiaan. Mutta tässä pähkinänkuoressa nyt näitä keskeisiä asioita, ja mä nyt oikeastaan annan tässä vaiheessa puheenvuoron Vamian edustajille, vaikka Niina ensin oppisopimus
toimijan näkövinkkelistä, ja sen jälkeen Markus, kun toimit sitten tutkinnon arvioijana, niin Markus voi antaa sitten myöskin vinkkejä tai ajatuksia tai näkemyksiä siihen tutkinnon arviointiin ja mitä on hyvä ottaa huomioon. Mutta Niina, tosiaan oppisopimustoimijan näkövinkkelistä, niin onko jotain tavallaan työpaikkaohjaajan rooliin tai muuten, mitä haluat nostaa esille? Kiitos. Omalta puoleltani melkeinpä sanoisin, että tässä on tullut todellakin niin kuin näitä asioita, mikä on tärkeitä, että en hirveästi tuohon pysty kyllä täydentämään. Lähinnä varmasti muistuttelen omalta osaltani, että jos siellä nyt ainakin nyt tietenkin siinä mielessä te, jotka olette tässä tilaisuudessa mukana, niin muutoksia ei ilmeisesti ole tullut, että tässä jo onkin merkannut ja ilolla seurannut, että kuitenkin tälläkin perjantai-iltapäivää vietetään ja tämmöiselläkin porukalla ollaan mukana. Et hieno juttu, että olette priorisoinut ja päässyt tähän paikalle ja edelleenkin niin matalalla kynnyksellä voi olla yhteydessä. Ja varmaan tuo Markus sitten meidän puolesta oikeastaan tästä eteenpäin on nyt sitten näissä arvioinneissa mukana, niin on enemmänkin, että minä enemmän tämmöinen byrokraatti tässä ja teidän rooli on todellakin tärkeä ja keskeinen siellä, että tämä todella sujuu. Että kiittelen omasta puolestani. Hyvä juttu, kiitoksia Niinalle. Ja tosiaan Pulkkisen Markus on tosiaan tässä tutkinnon arvioinnissa mukana ja Markus, miten sä näet, millaisia ohjeita tai vinkkejä tai näkemyksiä annat nyt sitten työelämäarvioijille ja muutenkin haluatko avata sun näkövinkkelistä tätä tutkinnon arviointia jollain tavalla? No joo, kiitos. Oikeastaan lähinnä komppaan Verutumin porukkaa tässä, että älkää nostako sitä rimaa liian korkealle. Semmoinen täydellisyyden perfektionismin tavoittelu niin monesti tappaa sen luovuuden, että niin kuin Jouni ja kumppanit tuossa kertoi, niin mieluummin silleen matalalla kynnyksellä ja pienin askelein, että ei lähdetä syömään sitä koko norsua kerralla, vaan semmoisia pienempiä etappeja ja pienin askelin kehittämään ja sillä tavalla sitä näytön suoritusta kohti voisi edetä, että ei muuta kuin tsemppiä sekä mentorointiin että arviointiin ja tosiaan matalalla kynnyksellä niin olkaa yhteydessä Verutumi-ohjaajia, myöskin meikäläiseen voitte olla yhteydessä. Joo, hyvä juttu. Kiitoksia Markukselle. Mutta tosiaan nyt mä ilman muuta niin haluan niin kuin nostaa myöskin keskustelua tässä esille. Tavallaan kaikki kysymykset, mieltä askarruttavat asiat nyt työpaikkaohjaajan tai työelämäarvioijan niin kuin roolissa on nyt enemmän kuin niin kuin sallittua. Ja ilman muuta nyt on 1000 taalan paikka heittää kysymyksiä, mieltä askarruttavia asioita myöskin niin kuin esille, koska varmasti osa teistä varmasti mietityttää juuri se oma rooli ja onnistuminen siinä ja toimenpiteet eri tilanteissa. Ja tuonne tosiaan kollegani Milla laittoi niitä työpaikkaohjeiden tunnuksia Prima verkkoympäristöön, niin katsokaa sieltä chatista, niin sieltä löytyy, niin älkää epäröikö mennä noilla tunnuksilla nyt sitten Primaan. Huomatkaa, että näitä työpaikkaohjaajien tunnuksia ei tule muuttaa, koska ne on kaikille työpaikkaohjaajille samat nämä tunnukset. Mutta näillä pääsette ja siellä on työelämäarvioijan ja myöskin työpaikkaohjaajan ohjeistusta löytyy sieltä Primasta ja muutenkin tietenkin pääsette sieltä Primassa katsomaan vähän opintojen etenemistä ja opintojaksojen sisältöä tarkemmin ja niin edelleen. Hyvä juttu, mutta tosiaan niin
Nouseeko nyt jotain kysymyksiä, mieltä askarruttavia asioita, mitä haluaisitte nyt nostaa tässä esille? Onko esimerkiksi jotain hyviä käytäntöjä? Aina tällaiset hyvät käytännöt on enemmän kuin tervetulleita tällaisessa tilanteessa tavallaan. Että jos olette luoneet jonkun hyvän käytännön tai toimintamallin siihen ohjausprosessiin, että on tiettyjä tapaamisia, keskustelutuokioita olette järjestänyt säännöllisesti, niin nyt ilman muuta kertokaa vaan niin kuin ideoita. Mä vaikka nostan täältä vaikka Heini Luoma, niin kerro vähän sun kokemuksesta työpaikkaohjaajana tällä hetkellä. Kiitos. No meillä on sillai Anne Ahtiaisen kanssa mielenkiintoinen prosessi tässä kaiken kaikkiaan, kun hän aloitti meillä uutena kunnanjohtajana tuossa lokakuun alussa, niin tämä varmaan on aika lailla kytkeytynyt tavallaan siihenkin prosessiin, että hän niin kuin perehtyy kunnan toimintaan. Hänellä on tietysti hirveän hyvä kokemus jo entuudestaan, että kuntasektori on tuttu, mutta se on mun mielestä aika hyvin lomittunut niin kuin siihen prosessiin sitten, kun totta kai on yhdessä, ja me ollaan tiivis työpari kunnanjohtaja ja hallintojohtaja pienessä kunnassa, niin se on niin kuin siihen tiivistynyt, että me käydään niin kuin jatkuvasti tämmöistä vuoropuhelua muutoinkin, että meillä se ehkä niin kuin kuvastuu tiivistettynä tämmöisenä prosessina sitten. Joo, erittäin hyvä kuulla. Niina, Hyvin on mennyt ja on ollut hyvä. Mielenkiintoisia keskusteluja. Hyvä. Niina, sä nostit äsken kättä ylös. Niin. Joo, no kyllä kuule, mä oikeastaan sillä ajattelin, että tässä on niin hyvä otollinen tilaisuus myöskin kuulostella sitä, että vähän saada palautetta siitä, että miten, että te olette käynyt sitä keskustelua siellä ja varmasti ollut puhetta, että minkä tyyppisiä, onko ollut kuinka antoisia päivät ja nämä opintopäivät ja tämä ohjaus ja muu, niin jos vaan, niin kertokaa, mitä on päällimmäisiä, mitä sieltä on niin kuin jäänyt mieleen, että onko semmoinen olo, että tässä on ollut jotakin hyviä käytänteitä justiin tässä niin kuin rakenteessa, miten tämä opetus on järjestetty ja tällä verkossa ja ympäri Suomea, että tällä tavalla näin niin kuin ulkopuolisena siinä mielessä, että kun ei ole itse mukana tässä koulutuksessa, niin tähän tuntuu, ja tuossa kun noita kehityskohteita ja muuta tuli esille, niin on aikamoinen näköalapaikka tosiaan. Niin tosiaan niin siinä tietysti opiskelijanakin näkee ja kuulee sitten ja on näitä keskusteluja, niin onko siellä tullut minkälaista palautetta ja keskustelua teidän ehkä kahvipöytäkeskustelujakin, jos ei sitten ohjauksessa tai muussa, että onko tämä sillä tavalla niin kuin rikastuttanut, minkä verran? Joo, hyvä kysymys. Niin, ei muuta kuin nostakaa vaan niin kuin ajatuksia pöydälle. Jos mä tästä kyselen, että esimerkiksi Houhalan Keijo, niin onko millaisia käytäntöjä teillä on ja onko noussut millaisia juttuja niin kuin sitten esille? No ihan lyhyesti todeten, niin me ollaan mitoitettu tähän meidän arkeen ne mentorointitilaisuudet ja katsottu, miten se niin kuin arkeen jäsentyy, että Kirsi on kuitenkin pitkällä kokemuksella ja ei tässä nyt itsekään ihan tyhjän päältä lähdetty tähän hommaan, niin koetettu se tuohon arkeen sovittaa. Erittäin hyvä kuulla. Hyvä juttu. Mä poimin täältä vielä muutamia muitakin. Esimerkiksi Sanisalon Jarkko, niin mitä sä haluaisit nostaa esille, minkälaisia keskusteluja on työpaikkaohjaajan tai ohjattavan kanssa olette käyneet ja niin edelleen? No meillähän Anteron kanssa on tämmöinen yhteisprokkis, kun meillä on kunnan niin brändikehityshomma menossa ja mä toimin siinä työryhmän puheenjohtajana ja Antero on siinä meillä sihteerinä, niin me aina välillä vähän juonitaan sitä, että miten asiaa viedään eteenpäin ja niin kuin sitä kautta niin kuin tavallaan tämmöisen
työn ja tekemisen merkeissä siinä niin kuin aika hyvinkin tulee niitä käytännön ongelmia ja vähän nostoja siitä, että mitä on tavallaan, mistä on lähipäivässä tuotu esille jotakin ja sitten myöskin se, että miten voitaisiin sitä meidän omaa prosessia viedä ja minkälaisia tämmöisiä käytännön nostoja siinä ja myöskin ehkä sitä mikä on isossa jutussa on se, että välillä ehkä niin kuin itse kullakin on aina työarjessa se riittämättömyyden tunnetta, että sitä aina vähän sitä vertaistukea siitä, että miten ettei kannata ihan ressiä ottaa opinnoista, jos kunhan saadaan nämä asialliset asiat tehtyä, kun kuitenkin se mitä siinä kehittämistyössä tekee, niin se tukee täysin sitä työtä, niin se on ehkä tavallaan sen asian häivyttämistä ja tavallaan tietynlaista ressin toppuuttelua siinä. Juuri näin, tuo on hyvä pointti. Kyllä. Otetaan vaikka pari kommenttia vielä tässä. Juvosen Tuija, niin onko sulla jotain ajatuksia tai kokemuksia nyt sitten ohjattavan kanssa? Minkälaisia käytäntöjä? Joo, ollaan koetettu sopia semmoisia tunnin mittaisia keskustelutuokioita ja tietysti aikataulut aina muuttuu, mutta ollaan niitä sitten pidetty ja mietitty sitä kehittämishanketta ja itse joutuu ehkä, niin kuin tässä edellisetkin kommentoijat, niin aina vähän niin kuin hillitsemään ja pienentämään sitä ideaa ja työskentelyä, että hyvin tutulta kuulostaa ja se mitä Elena on puhunut, niin on kauhean mielenkiintoista, kun on tosissaan ihmisiä pitkin Suomea ja hyvin monenlaista kehittämistä ja muuta, että sitä on mukava peilata sitten siihen omaan työkenttään ja sitä kautta, että ja myös itsellekin ihan antoisaa ollut olla kuulemassa ja miettimässä, että mihin suuntaan ollaan menossa. Joo, tuo oli hyvä kuulla ja juuri näin mitä Tuija sanoi, niin välillä on hyvä tärkeä toppuutella vähän tavallaan, ettei sieltä ahmita liian isoa palaa kerralla ja se on nyt tullut monissa puheenvuoroissa täällä ja myöskin meidän ohjaajien suulla, että tässä välillä on se kunnianhimo aika kova osallistujilla kehittää koko kunnan toimintaa, kun riittää kuitenkin se pienten askelten kehittäminen. Ketään ei ole tarkoitus ylikuormittaa tämän koulutuksen niin kuin avulla, vaan että ne olisi niitä positiivisia pakotteita, asioita, mitkä muutenkin vaatii kehittämistä siellä teidän kunnassa, osallistujan vastuualueen toiminnassa, niin nyt pystyy ottamaan ehkä sitten vähän jämäkämmän otteen sen asian kehittämiseen kiireen keskellä. Eli ehkä asiat menee, ne muutenkin kehittämistä vaativat asiat menee tässä nopeammin käytäntöön tämän koulutuksen niin kuin ansiosta, kun ne sitten muuten kiireen keskellä menisivät. Siitä parhaimmillaan on kysymys. Ja me halutaan myöskin korostaa sitä, että nämä osallistujat on välillä vähän liiankin tunnollisia. Ja tavallaan niin kuin se, että siellä on hyvä välillä tavallaan vähän todeta heille, että relax, että nyt tavallaan kaikkiin ei tarvitse niin perusteellisesti paneutua, vaan jotkut asiat voi jättää sitten vähän vähemmälle ja niin edelleen. No otetaan vaikka vielä Risto, Kovalla Risto, niin mitä sä nostasit esille? Minkälaisia kokemuksia on työpaikkaohjaajan roolista sulla ja ohjattavalla? Joo, laitoin uskaliasti kamerankin päälle, en tiedä näkyykö. Hyvä. Kuuluuko? Näkyy, kyllä. Joo, tosiaan Risto Kovala, Jyväskylän kaupungin elinkeinopalvelut ja Pirkko Flinkman on mulla sitten ohjattavana. Tämä meidän, voisiko sanoa viestinvaihto ja tähän
tähän niin kuin tutkintoon ja koulutukseen liittyvät asiat kytkeytyy aika paljon siihen kehittämishankkeeseen, mikä Pirkolla on. Ja se on mullekin hyvin läheinen aihe. Varmaan meidän täytyy siinä mielessä ryhdistäytyä, että me varataan näille ohjausajoille ihan oma agenda ja aika. Et muuten tässä on riskinä se, että kun arki vie mennessään. Ja me ollaan tätä yritysasiakaspalvelun kehittämistä jo, voisiko sanoa useamman vuoden tässä jo niin kuin pähkäilty, että miten me kaupunkina voitaisiin paremmin palvella meidän alueen yrityksiä. Ja siinä mielessä tämä tulee kuin nenäpäähän sitten tämä koulutus ja tämä kehittämishanke. Se tunnollisuus, mikä tässä on mainittu, niin se tunnollisuuden puute ei ole varmaan ongelma, vaan pikemminkin päinvastoin. Se lisämauste, mikä tähän sitten meille ja tietysti kaikille muillekin kunnille tulee, on tietysti tuo TE-uudistus, joka sitten vaikuttaa myös niin kuin yritysten saamiin palveluihin kunnilta. Sanotaanko näin, että minulla ainakin henkilökohtaisesti on vielä petrattavaa tässä ja se oma aika tälle niin kuin seurannalle ja kyselylle, että missä mennään, mutta se mitä Pirkolta on kuullut, että erityisen rikastuttavaa on se, että saada sitten kokemuksia muilta osallistujilta ja muista kunnista. Tässä nyt lyhyesti. Joo, kiitos Risto. Hyvä oli kuulla. Hieno homma, juuri näin, että tämä on yksi arvokkaimpia asioita ilman muuta tämän tapaisessa koulutuksessa, missä on eri kunnista, eri kokoisista kunnista osallistujia, miten sitten niitä hyviä käytäntöjä jaetaan. Se on vertaisoppimista ja yhdessä oppimista, yhdessä kehittämistä. Niin ilman muuta se on yksi tärkeimmistä arvokkaimmista asioista. Mutta hyvä juttu, tässä tuli hyviä kommentteja. Edelleenkin sana on vapaa ja on mahdollisuus heittää kommentteja, kysymyksiä tai muuta jos tulee nyt tässä sitten mieleen. Mutta tosiaan se keskeinen, niin kuin Antti nyt tuli tässä pähkinänkuoressa kuitenkin käytyä lävitse, nostettiin esille tavoitteet, toteutus ja koulutusohjelma, missä pisteessä tällä hetkellä ollaan. Te tiedostatte suurin piirtein sen sisällön sekä koulutuksessa että tässä tutkinnossa. Pystytte tavallaan sen osalta olemaan se kyselijä, keskustelija, kuuntelija, sparraaja, miten niitä asioita saadaan vietyä eteenpäin. Karkealla tasolla käytiin niitä kehittämishankkeiden aihioita niin myöskin lävitse. Teidän on hyvä olla se tukihenkilö, miten teidän ohjattava sitten ideoi, suunnittelee, vie eteenpäin omaa kehittämishanketta tai kehittämishankkeita ja myöskin se palvelumuotoilu, olkaa myöskin sen osalta mahdollistajia, että uskaltavat myöskin rohkeasti jopa lähteä osallistamaan sisäisiä tai ulkoisia asiakkaita tai kumppaneita ja myöskin kokeilemaan ehkä uudenlaisia käytäntöjä, toimintamalleja. Ja sitten tosiaan tämän arvioinnin osalta te varmasti suurin osa teistä toimii myöskin sitten tutkinnon arvioijana. Hyvä perehtyä myöskin tutkintotavoitteisiin karkealla tasolla ja sitten toimia sen osaamisen arvioijana suhteessa tutkintotavoitteisiin tässä matkan varrella. Kirjautukaa sinne Priimaan myöskin, siellä on sitten myöskin ohjeistusta siihen liittyen. Mutta mun puolesta tämä Antti on tässä, mutta haluaako joku vielä sitten ohjaajista tai meidän järjestävän seuran tai seurojen edustajista vielä heittää jotain kommenttia tai muuta? No minä voin täällä aloittaa, kun tulin täällä jo heipat sanomaan noin muuten, niin lähinnä itsekin tästä ohjaajan näkökulmasta niin kovasti lähetän teille tsemppejä siihen teidän ohjaukseen ja mentorointiin, että se on arvokas rooli ja sitten se, että ottakaa myös itsellenne sieltä vinkkejä sinne teidän
kuntiin, että kun tosiaan tämä on hieno paikka, kun kunnat kehittää ja mitä ideoita sieltä nousee, niin ihan hyvä se on vähän laittaa itsellekin ylös sieltä, vaikka sitä innovaattorina toimimisen tutkinnon osaa ei olisi suorittamassa, niin vähän miettiä, että mitäs meillä voisi sitten tämän jälkeen lähteä ja ottaa sitä lähinnä sitä semmoista kaavaa, mikä tässä on idea tässä tutkinnossa, eli opitaan semmoinen lähestymistapa siihen kehittämiseen, että otetaan ne asiakkaat mukaan ja lähdetään heidän kanssa miettimään, että millä tavalla meidän tulisi kehittää asioita ja lähdetään niin kuin yhdessä ideoimaan sitä. Niin tällainen tietynlainen uusi näkökulma ja semmoinen ote siihen kehittämiseen, että se on lopulta tosi rikasta ja antoisaa puuhaa. Mutta tämmöisissä terveisissä minulta sinne teidän kuntiin, että tsemppiä kehittämiseen. Joo, hieno homma. Kiitos Hannalta. Mutta edelleen sana vapaa vielä kysymyksille, kommenteille ja niin kuin tuota kokonaisohjelmaa tuossa katsottiin, niin siinä se puolivälin krouvi tosiaan on jo tulossa. Eli positiivisessa mielessä pyydetään porukkaa jo palauttamaan ainakin ensimmäistä tutkinnon osaa sitten jopa arviointeihin tässä puolivälin krouvissa. Ja se varsinainen krouvi on sitten siellä vuodenvaihteen tietämillä alkuvuodesta, kun sitten koko tutkinto on lakkarissa. Mutta hyvä juttu. Tässä tämän työpaikkaohjaaja ja työelämäarvioija infotilaisuuden keskeinen anti. Kiitoksia siitä, että olitte tässä mukana ja kiitoksia siitä, että olette lupautuneet toimimaan nyt sitten ohjaajana, arvioijana tässä matkan varrella. Jatkakaa sitä keskustelua, kuuntelua, kyselyä, sisäistä sparrausta, ottakaa erilaisia hyviä toimintatapoja ja muodostakaa se hyvä dialogisuhde ohjattavan kanssa. Tämä on myöskin teille oppimisprosessi. Tässä vaiheessa tosiaan kiitoksia osallistumisesta ja mukavaa viikonloppua ja tässä vaiheessa jo myöskin mukavaa vapun odottelua, vaikka taitaa luntakin tässä sadella näinä päivinä. Mutta kiitoksia vaan ja moi moi!